Dodi, terve kaikille. Hei, multa on pyydetty Hunger Gamesia, niin tässä teille sitä nyt tulee. Mä nyt testaan, että millaista tää on. Oon kattonut monet videot kyllä Hunger Gamesista, mutta en oo ite vielä pelannut kertaakaan. Tai no okei, mä pelasin eilen. Pelasin eilen, mutta kun se peli tosiaan kesti multa sen 5 minuuttia, koska kuolin, niin kokeillaan nyt uusiksi. Ja servu, missä mä pelaan, on mchg.com. Että tänne vaan, jos haluatte pelata Hunger Gamesia. Vähän tää lakaa, koska täällä on niin paljon porukkaa täällä servulla. Mä nyt toivon, että ei kukaan tunnu niittaa mua sillä välin, kun mä hakkaan tätä puuta. Joo. Ja niille, jotka ei oo Hunger Gamesia ikinä pelannut, niin säännöt on simppelit, eli selviydy. Sun pitää vaan selviytyä hengissä. Jep. Koitetaan nyt vähän siikailla ympärille. Tää vähän näemmä bugailee. Noni, kohta varmaan alkaa jengiä näkyy. Okei, nyt alkaa porukka tilailee. Mulla ei ole niinku minkäännäköistä käsitystä, että missä mä oon. Tai no, on mulle sen verran, että mä oon viidakossa, mutta kun olisi kiva löytää joku chesti jostain tai jotain, koska näillä kamoilla ei pitkälle pötkitä. Tehdään nyt tosta äkkiä vähän kamoja. Mä en edes tiedä, että onks tää sallittua sillä tehdä näitä kamoja, mutta mä nyt teen. Äkkiä tosta muutamat kamat mukaan ja noi. Sit vaan vittuun täältä. Joo, vähän näin mä lagaa toi mun juoksu taas, koska mulla on tää langaton näppis käytössä, niin se vähän jumittaa välillä. Siellä siis otetaan tosta rautaa vähän messi. Ei rautaa, kun kiveä. Vähän kiveä mukaan, niin saa vähän miakkaa paremmaksi tästä. Parempia aseita. Noin. Sitten mä teen vielä nopeasti tosta miakon. Siellä sen mä teen 2. Ihan siltä varalta, että jos tulee kuonoon. Tai jos joku käy kimppuun. Mutta nyt pitäis löytää ruokaa. Ruokaa pitäis löytää. Onks tää ravine vai vai lakaako mulla vain? Toisaalta mä toivon, että mulla vaan lakais, mutta aina ei voi voittaa. Lukas on joka puolella näemmä. Siellä ei näkö ironia. Joo, se Lukas on nyt joka puolella. Jaa, ei tästä voi kuljetaa. Noin. Täällä nyt porukka saa turppaa. 17 pelaajaa jäljellä. No huhu.
15. Jumalauta, mullahan alkaa koko ajan olemaan paremmat chanssit selvitä hengissä loppuun asti. Mä oon koittanut tässä koko ajan etsiä tota hyvää Hunger Games-servua, mutta kun mitään ei ole löytynyt, niin tota, mä nyt koitan pelata vähän aikaa täällä, tai ainakin tämän pelin, ja katsoa mitä siitä tulee. No niin, nyt vaihtui nämä kohde. Tsiikoillaan vähän ympärille. Ja kannattaa siis, jos jää johonkin tuijotteleen, niin kannattaa olla shifti pohjassa. Koska sit sua ei nähdä. Niin tota, joo. Skele. Johan se on jonkun perässä. Skele oli jonkun perässä, elikkä täällä on jossain joku. Mä ei tarvi nyt pahasti. Tarvisin nyt pahasti ruokaa. Tää ei meinaa enää yhtään kivoa. Vittu jos tää mun peli loppuu saatana nälkään. What? What is this? Mitä mä sain? Ei nurmikko. Mitäs teillä on oikein tapahtunut? Ei oo montaa enää hengissä. Hetkinä. Oh fuck! Joku tulee. Mitä vit... Just joo. Mut joo, se oli semmonen Hunger Games. Tota, kertokaa ihmeessä jos haluatte lisää. Tei mitään, palataan. Se on moro.